Ei ole talonmiehellä kenkiä. Ei kun on, mutta suutarilla ei ole kenkiä. Vaan miten se meni? Onpa liukas rappu. Ei oo hiekko tähän. Niin, hyvää perjantaita kaikille immeisille. Ja eläimillekin, jos sattuu kissa tai koira kahto. Joo, katsotaanpas nyt niitä kiviä, mitä niille kuuluu. Ne on tuossa siellä ollut, onko tänä puolitoista viikkoa tuossa pyöriä. Mulkastetaanpas niitä vähän. Ainut voi täytä talliin piästä. Ei kiennyt lukko, perke. Tähän teillä on tapahtunut, kun nämä laavat pihalait. En kyllä rosvoja käy, vaan mikä. Ei kiennyt lukko. Kaikkihan muistaa, että minähän itse sarjotin tämän lukon sinun joskus. Mutta ei siinä nyt vikaa, on varmaan tuolla pintalukon puolella. Eikä me talliin piästä jumala. Täällä on ovi, mutta se on naalattu umppa. Myrskysärki silloin syksyllä. Silloinhan minä tämä lukon pistin käyttä. Voi jumalauta. Hermuhan mulla kohta mennä. Laittamasta kokeet jumasta. No noin. Se on kyllä rosmoja käynyt, vaan mikä? Ei kahdu. Joo, eli täällä mulla näitä kiviaihioita on. Kaiken näköisiä mustia möykkyjä. Möykkysiä. Tuolla on kanssa iso sanko, niin pitäis niitäkin käydä joskus läpi. Mutta tiellähän ne myklyy nämä kiveet tällä hetkellä. Vähän tuossa eristeenä on noita mylly. Kyllä sillä lämpimän puolella pyssyy, kun tuossa kopeilossa pyörii. Siellähän se kaksikko jaakaa. Annanpa sammus. No. Eli. Tiedän, ne kivirummussa pyörii. Voin kohta näette, että mulla on valmiita tulla jonkun verran, että minkälainen kiilto niihin tullut. Uusiakin katsojia, kun kerran on. Ja. Onhan näihin uudet tällit laitettu. Tää on nyt puolitoista viikkoa jo pyöriä. Ja. Aika uusia ainekset niihin. Kun voisiko se siitä mitään? Katsotaan. Polovi oli vähän pehmustettu. Puhelin niin lenti taskusta helvetti. Vai se sihtilä? Sihtilä pitää hakea. Oottakee. No niin, sihtilä oli mulla tulla sisätiloissa. Jospa sitä jotain näkyy. Otetaanko ekaa tuota? Otetaan. Tämä satsi, mikäs meillä tiellä oli tilanne, kun en muistanut. Tässä taisi olla tuota... Oliko tässä tuota kolmosvaihe? Niin, se taisi olla. Kolmosvaiheen tuota tuo piikarpidi. Jaa, heitä oli tiellä. Ja täällä mulla oli sitten sitä täältä aineella vähän sitä kiviä ja pikkukiviä. Huuhtas tällaita vähän. Katsellaan tuloksi. Tien tässä tämä tämmösen pikaa huuhtelu. Tää sitten sisällä huuhtelussa kunnolla. Siinäpä niitä on.
kivi ja tuossa kiilottunut. Aina eteenpäin vähän se. Kolmosvaihe on nyt tehty näillä, niin pannaan sitten kohta seuraava vaihe. Mietin, että paanko näillekin sen 1200 sen vielä seuraavaksi, mutta katsotaan nyt. Ja että mitä näistä tien, niin en minä oikein tiedä. Olen minä muutaman koruun tehnyt ihan niin kuin koen mielessä. Voin tuohon liitte kuvaan, niin vaikka jos minä löydän jostain. Kaalakoruja joskus teen näistä. Tämmösiä kai näistä tullut. Tuossa on tää koristekiven natuus. Ja nekkihän ruppee kiiltämään ihan mukavasti. Männevät hyvänä tuota täältä kivenä tuommoiset pienet koristekiven natuus. Laittelen nämä sitten tuota tai peseen kunnolla vielä tuolla sisällä. Mutta näitä pahimpia mössöjä ei viemärin kettu, kun aattoo mennä tuota lavuori tukkeessa. Semmoinen. Katsottapas tuo toinen kanssa. Tuossa. Tämä se E-Aki on varmaan kirveellä. Pihi on. Eli nuissa oli kolmosen ja näissähän meillä oli se se. Tiellä on vähän erinäköistä möhmä. Tiellä taisi olla tuota eteenpäin. En muista. Niin nämä taas pyöriä siinä 1200, niinhän se on. Joo, eli näihin pitäisi ruveta nyt se kiilotusvaihe seuraavaksi laittaa. Ja tiellähän mulla on seassa täältä aina ihan tuota kuulapyssyn noita muovikuulia. Ihan hyväksi havaittu. Juttu. Eli nämä on sillä 1200 ajettu nyt. Ja nämäkin, esimerkiksi tämäkin on jostain soraalajäästä ihan otettu. Ihan sorroa, semmoista vähän vihertävää oli, niin näytti mukavalta, niin otinpahan taskuun. Tuossa on sitä se. Jaspiskivi on tuossa. Ruskea vai punainen jaspis, kumpiko se nyt onkaan. Aina tykännyt näistä kivistä ja tuota, niitä on penskanakin kerräillyt taskuunsa aina. Ja sitten tuota YouTubesta tuli joitain kanavia katseltua, missä kiviä kiilottelivat, niin sieltä sai vähän kimmokkeen, että hommasin tuon kiilotusruumun sitten. Ja kohta niitä olikin jo toinen, niin ja nyt näitä on jonkun ruumullisen kiilotellut. Viime kesänä tuli paljon keräiltyä kiviä tuolta sieltä sun tieltä. Ja tässä näitä on sitten kiilotellut. Viimeisenä kiilotusaineena tosiaan se alumiinioksidi jaahe laitetaan sitten, niin suohan se lopullinen kiilto. Aika siloosia ne ruppee olla. Niin kuin pitääkin.
Noin. Katsotaanpa sitä, minkä näköisiä niistä on. Mulla on jokunen tuossa on kiilotettuna. Katsotaan. Eli tässä on pari rasiallista näitä ihan hyvässä kiilossa olevia näitä valaammita kivi. Onhan ne kiiltäviä kyllä. Ja kaikki nämä ihan perus harmaita kiviähän ne on melkein ollut kun tuota muasta keräänä, mutta niin sieltä kaiken näköistä erilaista vaan paljastuu ja ne muuttaa muotoa. Tuossakin on ihan soraläjästä otettu sorakiven murikka. Kiinnittää kun mikäkki. Tämmösiä. Vähän tämmöstä kivihöpöitystä, mutta ihan mukava harraste tämä kyllä on. Kohta tuossa kevät ja kesä tullut, niin pitäisi se näitä keräilemään. Tiellä on kans monen näköisiä. Tuossa on niin joitain niitä kaalakoruja tein. Nuo jää vielä tuota niinku vähän tänne vaiheeseen, mutta. Mä tähän liitän niitä kuvia, jos minä löydän jostain. Minkälaisia niitä tuli tehtyä. Mutta tämmösiä. Tuossa on semmonen vihertä. Semmosta niihin kiiltoa haetaan näillä vehkeillä. Ja tosiaan ne on semmosia harmota möhkylöitä ollut. Otetaanpa kopralinen tuosta jostain. Että hiomattomia kiviä. Ja tämmösiä murkuloita ja tuommoisia kiiltäviä niistä sitten loppuun lipus olisi tarkoitus suoha tällä vehkeellä. Kvartsia, siinä on joitain. Tuossa on kasattu tästä jaspista. Niin tämmöstä puuhastelua mulla on tämä kivihomma. Ei hirveästi harrastuksia oo. Tupetus on ja kivien näpläily. Hiplailu. Ja tässähän nämä tullaan yhdistettyä molemmat. Joo. No minäpä lähden tuota nämä nyt laittelemaan seuraaviin vaiheisiin. Katsellaan sitten näitäkin, kun valaan mitä ovat, niin miltä ne näyttää. Räkää vuotta. Joo, uuni on lämpiämässä tuolla ja lähtee sitä vahtoamaan ja. Panna illan kähmässä kiveet uudestaan pyörimään tuon. Että. Rummuthan on nämä tässä ja jos jotakuta kiinnostaa, niin tämmönen, niin kyselkeä vaan ihan voin kertoa mitä tiedän. Enkä minäkään sitä mitään tiedä, mutta kuhan nyt on kiviä kiilotellut. On näihin kivien suhteen jotta muitakin suunnitelmia tuossa, mutta katsotaan sitten kelit, kunhan lämpiä, niin mitä ruvetaan sitten keksimään. Teinkö minä onni räjähtäneen näköinen. Joo. Aikun vaan hyvät perjantait ja ensi viikolla ruvetaan puita tekemään sitten ja ei ehkä vielä viikonloppuna. No vois sinne vähän lapio ja urroa tuonne mehtään viikonlopun aikaa. Ja. Vaan ensi viikolla ruvetaan tekemään puita. Ja Korolan katastus olisi ensi viikolla ja kaiken näköisesti touhua. Mutta eiköhän tässä viikonlopun niin aikaa, jotta videota keksitä. Ja hyvät perjantaita ja minä rupean
hieromaan kiviin. Aiku hae.